alla on. Tässähän sai tilauksen yhteydessä, jos halus, niin APS-ksi vaihtaa muun. Tämä onkin tyhjä. Tyhjä paketti hän. Täällä oli uudet piheet, kätevät kuorintapiheet, mainos. Ei ole maksettu mainos, mutta mainos. Katokko tuonne hyvin. Ei tarvinnut kauempaa käsivarreta. Katko kaikki johottansa hyvin. No niin, nyt se alkaa olleen tyhjä sisusta, jos mennään tästä. Tästä saa johon poikki kovettamatta vettä. Varovasti tietenkin. Jossain mä jostakin poikki. Näin, siinäpä ne. Tyypillistä näissä on vissiin se, että näihin mitä ohjataan ruukaa tulla mittaita. Nyt pitää alkaa miettiä, miten nämä kiinnitetään tähän. Siinäpä meidän ensimmäinen CTC 3D printer. Kiitos kun katsoit.